Moi haloi ja tervetuloa katsomaan mun videota. Ja tää on mun 20. video tällä mun kanavalla. Mä en halua miten juhlintaa. Mutta joo, mennään tällä kertaa ei serveriä rakentelemaan. Vaan me mennään toiselle serverille pelaamaan minipeliä. Mun kaikissa lemppareita minipeliä. Sanokaa jos haluatte mun tekevän jotain näitä minipelejä, mutta täällä me ollaan. Mikä täällä on joku noita? Lisäystäväksi. Nyt on Master Builders. Tää on niinku Build Battle. Mun maailmaksilla ja Battle, mutta puhelimella. Ja mä nyt kiinnostaa, mitä mun pitää rakentaa. Toivottavasti jotain, mitä mä osaan. Jotain, mitä mä ymmärrän, mitä siinä lukee. Super. Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa, joten mä rakennan tänne sit jotain. Monta kakkuja ei ole jotenkin pappia vaan sellainen. Niin. Tää Groundix. About the ground. Mä oon nyt käyttää Change Ground. Tänään nyt tällasen kakkutikkaan niin sanotaan. Eli mä syön ja sitten mä niinku laitan noin päälle kakkurakennelmia. Pitäis kestää ikuisuus, että mä saan ne rakennettu. Tie menee enää ylemmäs. Okei, tässä on mun kakkutika. Puut. Näitä ei saa tehdä. No, kakka meneekin sitten Enderpearleilla. Kirjoittakaa kommenteissa, jos tiedätte, mitä toi pitää tehdä tässä tyssä. No. Ja, Ei täällä pääse näitä pois täältä. Mä pakenen täältä! Oh yeah! Mä lähdin johonkin muualle. Katso. Mitä sieltä löytyy? Nohoho. Yes, mä pääsin näitä pois!
Näin pääset pois lobista. Tältä, täältä. Rakennuspaikasta. Käytä enderpearleita. Et voi... Mä oon jumissa! Mä olen jumissa! Oi, mä sen mennyt täältä pois. I am jumissa. Niin, päästä mut pois! Thank you. Eiku tää ei oo nyt mun rakenne. Et voi poistua määrätyltä alueeltasi. Voin me poistua. Mä mennä vaikka tonne. Ah! Tää pitäis olla vielä hyvin tutkittia sillä. Asu tuon maahan. Mä siihen. Kauter! Kauter! Oh yeah. Wahahahau! Eikä tyyppi joku päästä tänne. Näin, tämän videon nimeksi tulee näin karkaa täältä Minecraft-lobista. Mikä tää? I don't know, mikä tämä on. Ai, tää on hylky, mikä piti tehdä. Tää on niinku hylky. Ja mä ei keksi. Mihin mä spawnasin? Tää ei ole hukkunut. Mä arvasin vähän, että tää voittaa. Näin karkaat bult. Puhelimella Build Battle lobbyista. Kyllä, tää on perfect. Ei tähän yksi matsi vielä vetää. Niin, mikä mun pitää rakentaa nyt? Toivottavasti joku tuttu asia. Demoni! Okei. Okay. Demoni. Punainen. Sitten valkoinen. Siksi valkoista koskaan mä en tehdä sille sellaiset silmät. Rar. Tässä tulee varmaan ihan hirveä katastrofidemoni. Mulla ei riittää tähän aikaa. Noin. Tää on kiva, kun täältä voi mennä näiden blokkien sisään. Lehtien sisästä pääsee vielä pois, mutta ilman enderpearlia ei pääse varmaan tällaisten blokkien sisästä pois.
Mä teet tästä ihosta tällaisen kalkeon. Kalkkilaivan kapteeni. Noin. Tää on vähän creepy. Punaiset tällaiset murhaajan silmät. Oikeastaan tähän tulee mustaa. Ja se näyttää vielä demonisemmalta. Hyvä minä. Silti sille pitää tehdä sellaiset kädet, jotka tuhoaa kaiken. Sillä on muhaha. No niin, 1 minuutti jäljellä ja tää demon näyttää creepiltä. Kolget sekkaa. No sit tuossa on verta. Mitä piditte tästä mun rakennelmasta? Laittakaa laikkia. Laittakaa tykkäyspäälle, jos tykkäsitte tästä. Tääkin aika hieno. Wow. Anna me. Tää ei näytä yhtään miltään. Saa punaisen. Onko se antaa vihreän tolle? Oi, joku antaa liilaa, joku antaa sinisen. Mulla nyt on, ne oli ihan sairaan hyviä. Tää näyttää kamalalta. Tää näyttää enemmän kissalta, joka tuossa on. Tää on pullea. Kuka voitti? Mitä? Mä olin kolmonen. Mut miksi toi voitti? Tää on ihan... Mitä olette mielipiteitä, että kuka meistä kolmesta olisi pitänyt, miten noin järjestykset olisi pitänyt mennä? Kertokaa kommenteissa. Tämä video oli kuitenkin tässä, muistakaa tykätä. Tilata, tässä oli siis tämä tutoriali, miten tältä pääsee tuolta pois tuolta kentästä. Ja jos ette ole vielä... tilannut kanavaa, niin sanon, että kannattaa tilata.
Ei siis ole mikään pakko, mutta kannattaa tilata. Ja nähdään ensi videossa. Moi moi!